Eli tämän päivän suunnitelma tästä ja tuosta toisesta visionaarista Charliesta oli tämä. Vihjattiin, että Fia ja Charlie oli jotenkin suhteessa. Ja ne varmaan tapaa jonain päivän hetkenä. Niin pitäisi selvittää, että missä se on. Joten yksinkertaisin vaihtoehto. Pistetään Fia hengiltä ja tutkitaan sen sähköpostit. Tämä kuulostaa ihan hyvältä. Fia Zobrowska, katso mun omia muistiinpanoja. Keskipäivällä. Freestratrogissa. Eli meillä on aamu periaatteessa, mitä voidaan käyttää. Vaikkapa tutkimiseen. Onko meillä mitään niin kuin Arsenal Leeds? Onko täällä mitään vinkkejä aseista? Täällä on nämä släpit, mitkä meidän pitäisi hommata. Se Frankki oli sillä, että se oli lukkojen takana ja sinne pääsi, jos luovutti omat voimansa pois. Ja Charlien kellarista löytyy ovi, mistä pääsee vaan läpi, jos on luovuttanut omat niin kuin, tää on mukana tässä kerhossa. Eli luovuttanut käytännössä omat voimansa pois. Siinä menisi niin kuin käytännössä yksi päivä, kun siellä käy tutustumassa. Kompleksia meillä on välttämättä muuten hirveästi tutkittu myöskään. Okei, nämä on selkeästi seurustellut nämä henkilöt. Komea ajoneuvo. Olevan kivat laaserit tuossa talossa. Täällä on pieni heltti ainakin. Mitäs mulla oli? Okei, mulla on shifti. Loppuvoimat. Ouch. Ehkä mun ei pitäisi olla tuossa. Mä menetin tavaraa. Näin käy, kun ei hetkeen pelannut.
Eli mikäs tää on? Terve Jarppaliini. Miten menee? Counterproposal, don't fuck with it. Invisible counterproposal. Täällä saa rauhassa lukea. Ei ilmeisesti. Heti tullaan häiritsemään. Okei, nullifiereita. Ei hullummin mulla. No mitäs tässä? Kurjuutta kummempaa. Aleksiksen juhlii pois päästä periaatteessa ja pitäis kaikki hengiltä siellä saman tien. Lockdown code. Eli tämän voisi sabotoida tämän koko paikan ja tappaa ne kerralla. Tähän ei ole koodia vielä. Tota ei voinut lukea.
Mä en halua, että omaa turretti ampuu mut. Saattaa olla vielä täällä lisää noita ton naisen klooneja. Ja tällä kun näitä farmas näitä vastustajia, niin se niitten erikoiskyky, minkä sai näiltä näin, niin se vaan parani kasvotasoja. Eli niinku tätä kannatti periaatteessa samoja salamurhakeikkoja toistaa. Täällä ei tarvis periaatteessa käydä ampumassa noita kaikkia, vaan voisi itse tuhon täällä kytkeä päälle. No 663, tästä se lähti. Se on kerit, se on tää. Tämä paikka. Pääseekö tänne mitenkään muuten? Koodi pitää löytää ja sitten pitää niinku se tohon syöttää, niin sinne kaikki sitten riippaa kerralla. Figure this shit out. Useampikin asia, minkä takia ennen kuin ne ei olisi halunnut kolttia päästää tänne. Thank you.
etuopi tässä. Tää on toinen bunkkeri, missä on jotain jännää. Okei. Tyhjiä pulleja. Olisikohan se sillä, että koltti vaan ei halua elää ikuisesti aikaluupissa? Vähän kyllästynyt kuolemiseen tai jotain. Army of the Motherlands. Sisäänkäyntiin vahtii useampi tyyppi. Mielenkiintoista. Toisaalta mä oon jo kuollut kerran, niin mun ehkä kannattaa vaan lähteä pois täältä ja säästää aseita. Seuraava ajankohta on ilta. Seuraavan keskipäivän on kyllä vielä aikaa. Periaatteessa voisi lähteä kokeilemaan sinne Aleksiksen Siksen suuntaan, että iltajuhliin, että miten sinne pääsisi. Mitäs sitten?
Ai niin, tätä ei ole vielä infuusattu. Totta kai me aseet infuusataan ensimmäisenä. Purppuratason aseet, ne on parempia. Tää oli aika kova. Släpeä nyt tullut. Mulla oli jo noin. Tää tuntuu sen verran siistiltä, että... Oi. Ai niin, tää tarvii 8 000. Niin ton saisi. Tätähän saisi niinku... Jos mä ton sacrificeasin, niin ton saisi. No tän ehkä saa takaisin. Tuossa oli vähän ongelmia ton kantaman kanssa, niin nyt mä tosiaan otan tän, niin pystyy hakkeroitumaan kauempaa. Täällä ei yhtään mitään. Daamissa olisi bileet. Tähän tapahtuu näissä paikoissa illalla. Sanoisin, että mä pysytään alkuperäisessä suunnitelmassa, tutkitaan, että miten tuonne juhliin voisi päästä koukkimaan kuokkavieraana. Ja sitten niin tullaan taas ehkä viisaampi, että mitä ei kannata tehdä. Leipomo on vähän sotkune. Haulikon ammuksia löytyy ja sellaista. Bouncers? Great. They all wore the same masks? Shit! On se tietysti se kohteen löytäminen vähän ehkä vaikeeta, jos kaikilla on samanlaista
kovat maskit. Okei, niillä on omia maneereita sitten näillä visionaareilla. Oi. Mitäs jos joku pistäisi hätäpoistumista ihan tykkitorniin? Ai, Juliana tuli paikalla. Mä saan vielä kerran kokeilla. Mennään haulikolla. Alexis. Question is, bitch. Bet this jackass will give himself away with the right inducement. Ai, Juliana on muuten paikalla kans.
Alexis kuoli. Oikin sinne mun miinani. Tämä itse asiassa ihan hyvä operaatio, jos mä sattumalta sain ton hengestä ton kohteen. Se on aika kova tyyppi. Pari kertaa piti epäonnistua tässä. Oi oi. Se oli Julianna oli siinä. Silloin kyllä hirveen kivääri. Interesting. Tää oli se viilikellari ilmeisesti. Tuossa pystyis pilaan niitten juomat. Se on täällä takahuoneessa. Pitäis pystyä. Placement.
Oi oi. Vähän päivittynyt toi shifti. Niin mulla voi olla vain näitä näin kaksi kappaletta samaan näköinen. Mä sain nyt täältä näin kaksi. Näin. Mun pilanti pitis läpi tohon noin tiputtaa, mutta mä voin valita sitten, että minkä mä otan. Tällaisen telekinesia. Rikkaiden ihmisten paikalta vaikuttaa. Mitä tää? Mansikkahilloa. Toisen, mikä se myrkyttyy sitten, jos mä käyn viistämässä kaikkien. Kaikki tapit niinku 11 kellarissa. Eli tästä pääsis tänne. Tää ikkunoita, mihin voi pomppia. Naulojakin löytyy näköjään. Aatomattavaa. Häiriösignaali. Thank you.
kaunista musiikkia. Tässä kaikki. Tää on aika päheä paikka. Nyt tonne ikkunaan pääsee, tästä pääsee pihan yli. Tänne parvekkeelle, jos haluaa tullaksella salamyhkäisesti sisään kiertoreitin kautta. Ihan jees. Okei, toi Alexis on siis se, mikä yrittää kutsua näitä juhliinsa, näitä visionäärejä. Jotkut ei halua tulla, joten ne täytyy tappaa ennen tätä iltaa, mutta kaikki muut pitää niin pistää täällä hengiltä sitten. Jotta tää luuppi päättyy. Vahva ehkä. Tää samaa tietä kuin tultiinkin. Nyt tuli kyllä hyvin luuttia tältä päivältä. Day's almost up, so now what? I loop, which means, wait, am I gonna die right now? Or is it like a dream? Is Juliana in it? Ooh, fuck, I hope.